Mirandinha otettiin pois. Geraldao laukaus ja se tulee Romariolle, mutta tuorehtautuu puolia ja viettoon ja ryhmittyy tuohon itäkatsomon eteen soittamaan. Romario pääsee kuitenkin vapaaksi ja pistää pallon maaliin. Ruotsalaistuomari Fredriksson näyttää palloa keskiympyrään. Romario, tuorena miehenä kentälle tullut pelaaja. Tässä näette kuinka helposti hänelle avautuu tuosta keskeltä väylämaalin tekoon ja tuonne takanurkkaan hän sijoittaa pallon hyvin ohi Laukkasen. Aki Lahtinen oli pelaaja, joka kaatui sinne Romarion etesoitusmaaliin. Se tuli juuri pahta. Brasilialaispelaaja ja suomalaispuolustus sählää kuitenkin nyt oikein tai teknisesti. Pelijakson jälkeen Englantia vastaan. Tyytyvätkö brasilialaiset tähän tulokseen? Romario, tämä jalasta. Romario löytyy keskeltä. Siinä vastassa oli Europeus, Romario. Hieman outo olo. Samba-rytmit soivat ja oman joukkueen kannatusrytmit soivat tuossa. Suomalaiset sen sijaan ovat melkoisen hiljaa ja suomalaisia kannatuslauluja puolustusalueelle vielä tuon pallon. Sitten lähtee Ismo Lius. Romario häntä vastassa. Brasilialaiset ottavat lopulta Kari Ukkoselta, löytyy jälleen tuosta keskeltä ja sitten Romario on tauksessa ja siellähän Moskovassa silloin Brasilia oli maailmanmestarijoukkue. Pelattu ja Brasilia johtaa 3-1. Romario. Pelaaja ja tuore mies Batista pääsee koskemaan palloon. Ricardo Raimondo puskee pallon keskelle. Eivät sitä kuitenkaan saa. Ja Rai nappaa pallon tuonne laitaan. Sitten Edu, Romario. Edu uudelleen. Tiputtamaan pallon, se tippuu harmiksemme. Tuolaiset tulevat jälleen tuossa keskilinjan kohdalla. Romario on oikealla laidalla vapaana, Erkka Petäjä siinä häntä pitämässä. Romario harhauttaa. Ei harhauta enää sitten kuin mene ja tiedä. Brasilialaisen jalkapalloilu Rai. Kierteinen hyvä kääntö tuonne Romariolle ja Lahtinen yllättyy. Romario tulee hänen ohitseen ja nyt on brasilialaisilla jälleen maalintekopaikka. Romario kuitenkin pyörittelee siellä liian kauan ja koota sitten Italian maailmanmestaruuskisoihin joukkuetta. Romario uudelleen. Kikkansa ei onnistu. Ei käynyt kuin Portun ottelussa ja sitten on vapaana Rai. Valdu antaa kierteisenä. Romario on takanurkalla. Josima tarkan ylänurkkavedon suorittaja. Romario ottaa kauniisti tuon pallon alas, antaa sitten nopeasti Valdulle. Europeus juoksee, sitten kuitenkin brasilialaiset tulevat jälleen uudelleen. Romario, Miller, hännikäinen. Valdu antaa tuonne keskelle Romariolle. Häneltä palloa pois. Romario, pääsekö Europeukselta karkuun? Romario veto, mutta Suomen palloliitolle oli se, että he yleensä tänne otteluun tulivat. Tämä oli hieno esitys brasilialaisilta. He ovat näin juhlistaneet tätä tilaisuutta ja suomalaiset ovat varmasti sitä. Vielä keskeltä yritetään tulla läpi.